Tiedätkö miten mä löysin mun ensimmäiset tilaustauluasiakkaat? Mä 10 vuotta sitten maalasin mun ensimmäisen abstraktin isomman teoksen. En ollut aikaisemmin maalannut abstraktia. Ja laitoin sen heti innoissani meidän kodin paraatipaikalle. Ja aina kun vieraita tuli ja tuttuja naapureita, niin kerroin siitä ja olin ihan innoissani siitä. Ja sitten aloin kertoa myös naapureille, sukulaisille siitä, että mä maalaan. Ja sitten pian jo alkoi tulla tilauksia ja aloin kertoa, että mä voin tehdä heille taulun, jos heillä on kanssa tarvetta. Ja uskoin, että muillakin on tarvetta, jos mullakin oli tarvetta taululle. Ja mä olin niin sanotusti heti se taiteilija, kadun taiteilija, suvussa se taiteilija. Ja sitten aloin tehdä niitä tauluja työkseni ja sitten laitoin sen yrityksen pystyyn ja aloin saamaan niitä tilauksia. Ja uskoin heti alusta asti itseeni ja että mä pystyn tähän ja enkä ajatellut, että mitä muut ajattelee. Laitoin kaikille mun kontakteille WhatsAppissa viestiä ihan puolitutuille tuntemattomillekin, että hei mä oon alkanut tekemään tällaista ja mun Instagram-tilin linkkiä, että tulkaapa seuraa, jos kiinnostaa tällainen. Ja siitä se lähti sitten rullaamaan ja seuraajia alkoi tulla ja tilauksia alkoi tulla. Ja mä haluan jotenkin rohkaista suakin, että oo heti alusta asti se taiteilija ja uskon niihin sun unelmiin ja mene kohti niitä. Ihan ilman häpeätä ja pelkoa. Kerran me tässä elämässä eletään ja sillä on vaan merkitys, että mitä sä itse aattelet siitä sun hommasta ja sun tuotteesta. Ja käytetään se elämä viisaasti ja ajatellaan että hyvää itsestämme ja hyvää toisistamme. Silloin me voidaan onnistua ja huomata, että hei, että mä oonkin nyt siinä mun unelmassa. Eli usko itseesi, niin silloin muutkin ihmiset voi uskoa suhun.